Yeah.
Du får på halv minut under 3 poäng och så vinner du. Lisätä sinne yhden jalan mukaan ja kääntää se kyljelteen. Vahvasti se pääkontrolli. Pidä siinä. Paina alas ja sit lähdet rakentaa siinä. Pidä.
Pidät huolen, ettei missään vaiheessa pääse sinne sun jalkoihin kiinni. Sen verran viet lantio taaksepäin koko ajan. Älä päästä sinne sun jalkoihin kiinni missään nimessä. Voit pelakko loppuajan tota. Ois vahvanen anakondan. Ja jos se olkapää kääntyy siltä sisäpuolelle, Tuomas, niin sit vaan kiristät sen anakondan. Ja pidät siinä. Ei väsy. Huomi nyt takaa. 2-0 edelleen Tuomas. Johdat. Rauhassa haet sitä kääntöä siihen. Rauhassa haet. Pikkuhiljaa grindaat sitä koko ajan. Herrella. Sitten painopiste alhaalla. Hyvätin tiilepo painko. Juonaneen. Jes, on rynken. Rynken se on finnäydy. Pelaat pidät se kilppari siihen. En minun tiedä tai rikkiä. Mä dään edes. Siin, näin yleensä. Huukit. Kaks kättä siin yhdessä kädessä. Ja katsot, ettei huukittu sisään. Ei hätä. Matiin. Ei tuu. Ei mikä painaa. Just teet tota loppuajaa. Halmioit nyt Arnille. Jos tulee tilaa sitten, niin tuut pois sen. Valitin mä vuotta. Älä se viipa. Muutama sekuntia aikaa. Joo. Aika! Aika.